selitys, koska sisko kävi äsken kysymässä, mitä sä teit? Niin. Minä näytän tän ihanan boksin sisällön. Tämmönen kiva koottava. Sitten kaikki mun kihartimet ja lakaat, niitä joku pari pulloa. Sitten kun mä kävin Kuopiossa, tulin sieltä eilen, niin minä näytän mitä mä sieltä ostin. Minä näytän ensin ton boksin sisällä. No, tämmönen ihana kynslakka H&M:llä, tämmönen 2-haarainen päinen, mikä nyt onkaan. Sitten minulla on, mulla on 4 tämmöstä Seppälän uusin, tämmöstä aika uutta graffitilakkaa. Niin se tulee aika kiva pinta ja sitten tämmöset sain joskus kaverilta synttärilahjaksi. Tää on ihana ja tää on ihan klimppinen, tätä ei voi käyttää, koska se on huono. Sitten on joku graffitilakka Seppälän. Tässä on tämmöset, sain vissiin jostain Joensuusta joskus Oululista tai jostain tämmöisestä, en tiedä. Sitten tämmöset Seppälästä, mulla on ihan hirveästi Seppälästä kaikkea. Se on ihana kauppa. Tämmösiä pikkusia, nykyään 50 senttiä. Sitten, minä tää on ihan hirveätä. Sitten tämmöset, jotain vanhoja, jotain Technicsin, jotain kynslakkoja. Ja sitten tämmönen joskus sain. Sitten meikkipuoli, mitä siellä on, niin no, autan vielä viitin näyttää tähän. Näin. Lipsivärejä. Tämmösiä. Tässä on vedenkestävää, nämä muut on tavallisia. Tässä on tämmönen kiva pää. Muut on ihan perus tavallisia. Sitten tämmösiä jänniä huulikiiltopunia. Tämmönen kiilto. Sitten tämmönen 2-päinen ja sit ihan perus. Tämmönen rajaustussi. Tämmönen kiva rajaustussi. Täällä on helppo rajata. Sitten tämmönen ihan perus rajauskynä, tämmönen pitkä, tää on aika uusi. Sitten tämmönen terotin tossa mukana, kun sitä pyörittää. Niin sitten sain joskus joululahjaksi. Tiputan koko ajan kaikkea. Joo, se on mun ongelma. Joululahjaksi jonkun tämmösen jännän avaimen perään. Sitten tämmönen aurinkopuuteri, joskus systerilehdestä saatu joku tämmönen vanha joku juttu. Sitten tämmönen ihana huulikiilto, puna, mikä nyt rasva onkaan. Tämmönen maisikatuksinen. Joo, oikeesti ihan sekaisin, kun tää on minun eka video, niin minä en oikein tiedä, miten se voisin tehdä hirveästi mitään. Niin. Sitten tämmönen, joku vanha. Ja tämmönen ihan perus tämmönen, mikä tää on, joku ihminen. Sitten tämmönen Kimalle tommosia värejä, jotka on aika käytetty. Ja vähän räsätää kansi, kun kaveri tiputti lattialle. Sitten tämmönen ihana tämmönen värijuttu. Sitten tämmönen joku polluksi, joku luomivärijuttu, joka sisko sekoitti nämä värit ihan sekaisin tänne. Tää on ihan hirveän näköinen, kun se halusi leikkiä. Sitten tietysti tämmönen peili tässä. Joskus on pari. Tää on aika pölyinen sille, mutta ihana. Tässä ei vielä kaikki. Näin ja näin. Ups. No, näistä minä en edes tiedä mitä nää on. Ja sitten tää on tämmönen peili, tää on vähän pölyinen. Ei nyt salmet on ihan sinistä. Siinä oli sen boksin sisältö. Sitten minä voisin näyttää ne kihartimet ja kaikki. No niin, ne on tällaisessa boksissa.
Joo, minun suoristi on tuolla, koska minä suoristin, ennen tätä videota suoristin hiukset. No, näitä on sitten muuten mielestä aika paljon. Mulla on tämmönen hieno, kaksihaarainen, joku kiva, ihana, vähän kiva kiharat. Sitten se suoristi on tuolla todellakin ja sitten on ihan tämmönen perus, tämmönen, näin. Sitten tämmönen äiti joku vanha, tämmönen siisti räppiralla, tämmönen. Ja sit kaikkein uusin, jonka minä sain sillä kuopista kanssa, tämmönen ihana puikko, tämmönen pinkki. Ihana, tämmönen. Ja sit se suorasti sataan kotiin, kun tuolla on sitä jaksa hakkeen. Sori. Sit minä voisin vielä näyttää ne, mitä minä ostin sieltä. Tää. Minä on kyllä hirveän homma laittaa nää kyllä takas, mutta ihan. Sitten tämmönen sporttikaupasta ostettu tämmönen teippi. Kun minä harrastan yleisurheilua, niin minä tarvin tämmöstä teippiä. Näin. Tämmönen ihana meikkitussukka. Tämmönen, mistä tämmönen se koira. Näin. Ja ilmapalloja. Ja tämmöstä hiusjuttua. Ja tämmösiä optimaalisiaisia, kun meillä on kavereiden kanssa, kun tulevan viikon lauantaina Halloween-bileet, niin me käytetään sitten noita. Sitten tietysti hotellista matkamuistoja. Sitten me ostin sieltä pari tämmöistä pulloa. Jotain kivoja juttuja. Lakkaa ja miten tän paijan. Tää on vähän isompi joku. Tää olisi varmaan tänne asti jonnekin. Tämmönen ihana. Näin. Ja sit me ostin semmosen uuden semmosen yöpaijan. Semmosen, en tiedä missä se on, se on vissiin. Joo, se on tuolla olkkarissa minkä hakea, koska muuten tää video menee kokonaan pilalle. No, toivottavasti te tykkäsitte tästä minun videosta. Tää oli tosissaan mun eka video ja sitten minä en oikein tiedä mitä tässä kannattaa tehdä, mutta minä sitten tein, että minä tein varmaan ihan just videon, jos minä näytän vaalekaapin ja silleen, että toivon sitten, että tykkäsitte ja silleen, että kysykää, jos on kysyttävää. Ja lähettäkää, jos haluatte tietää jostain, että minä osaan laittaa hiuksia ja minun harrastuksista tai jotain. No, moi moi!